ihmiset tulee, ihmiset menee ja otetaan heidät vastaan ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu muutamien kuukausien päästä tai vuoden päästä. Että ne toivon sullekin kaikkein hyvää sellaista, että kaikki... Kun meillä on ne normit! Oh, no ei se mitään, kyllä ne kaikki nuo normit menee, en niistä tarvitse puhua. Kiitos tästä. Pari pikasta kysymystä, sä puhuit siitä, että ei ole ollut ongelmia 16 vuoden aikana. Jos enää nyt itse tuolla taululla sen kuvan, että turvapaikanhakijoiden määrä on kasvanut, eli se on ollut aikaisemmin paljon pienempi, jolloin ei ole ollut ongelmia. Nyt kun tulee valtavat massat rajan yli, niin eikö ole suora potentiaali, siis verrannollinen siihen, että jos porukkaa tulee paljon, niin se on ongelma myös kasvaa. Se toi oikeassa siinä, että varmaan tulee ongelmia, jos se menee niin, että täytetään vaan vaikka tietty paikka, niin kun laitetaan 5000 turvapaikanhakijaa tälle alueelle, toiset 5000 tuohon pieneen alueeseen. Mutta pitää muistaa, että se on ihan sama niin kuin, että jos ihmiset asuu nyt vaikka, että Leikarilla asuu vaikka 300 ja tuolla asuu se 150 tai jotain, niin nyt puhutaan siitä pienestä yhteisössä, missä ne elää. Ei ne aiheuta, jos niitä ihmisiä on niin kuin hajasijoitettuna ympäriinsä, ei ne aiheuta sen enempää ongelmaa kuin aiheutti vaikka se Sammon katu yhtenä yksikkönä siellä. Anteeksi. Pidetään silleen, niin kuin, että me nyt pystyn vastaamaan tuohon. Annetaan tänne tähän eturiviin puheenvuoroon. Okei, kiitos. Haastavia kysymyksiä, mitä tässä on tullut esiin. Mä olen siis Veera Ruotsalainen, Kotkassa vuoden asunut nuorisotoimen johtaja. Ja sekä henkilökohtaisesti ja myös viranpuolesta olen miettinyt tätä, että mitä voi tehdä, että mitä tässä tilanteessa. Koska kyllä mun mielestä me tänä päivänä ollaan siinä tilanteessa, että ihmisiä tulee tänne, niin tulee myös Suomen sisältä meitä kantasuomalaisia, niin kuin meikäläinenkin tuli tänne Kotkaan, ja sitten tulee näitä muunkielisiä, ja ainakin itse ja viranpuolesta haluaisin tehdä jotain. Kysyin vaan siitä, että eikö viime viikkoina ole tavallaan se, tullut paljon enemmän niin kuin lapsia ja niin kuin lapsiperheet ja naisiakin. Ainakin sen perusteella, että minä olen vastaanottokeskuksen tukiryhmä. Mulla ei ole hakijaprofiilista mitään tietoa, vaan määrä. Ja se, että mitä meille tulee meidän majoitettavaksi, niin se on sitten jonkinlainen otanta. On se nyt sitten kesiarvo tai ei, en tiedä. Mietiä yhtään niin sitä, että sitten ei seurata millään tavalla. Että meille tulee nämä tilastot, mitä me teille näytimme, uusimmat tilastot, mitä me on saanut, todennäköisesti maanantain saa seuraavat, ja yritän seuraavalle ryhmälle taas kielempiä jonkinlaista esitystä ja päivittää. Mulla ei ole mitään käsitystä siitä, että niin kuin, meidän asiakasprofiiliin kovin hyvin, koska se ei ole se niin keskittynyt niin paljon siihen asiakastyöhön, niin me ei sitä tehdä, meillä on muu henkilöstö siihen. Tämä palautusprosentti mainitsi, että 60. Onko se miltä vuodelta? Siis se on vuodesta 2000 nykyhetkeen asti, niin keskimäärin se vaihtelee. Minä puhun palautusprosentista mitä. Minä puhun ainoastaan siitä oleskeluluvan saaneiden määrästä. 30-45% saa oleskeluluvan vuosittain. Eikö se verrannolle se 60% ei? Olet oikeassa. Kyllä. Sanoin, että joo, vain 60% saapuvista ei ole hädän alaista, koska he asiantään. Asian voi olla. Ei, saanko vastaan, se kuuluu päälle. Se, siihen kuuluu myös esimerkiksi Dublinit. Eli se ei tarkoita, jos ihminen vaikka Dublinit, niin sehän voi olla hädänalainen, mutta nyt puhutaan siitä, ketkä tulee Suomeen, ketkä saa oleskelua. Mutta hyvin lähellä varmasti olet tiettyjä asioissa, että ihan hyvin niin kuin olet sen miettinyt, mutta se on faktaa. Minä sanon faktaa, että oleskeluluvan saaneet, että sinä voit kääntää sen miettiä sen, mikä se jäljellä jäävä prosentti on. Koska siitä minulla ei ole faktaa, minä luvasin, että minä olen vain faktaa teistä. Nyt meillä alkaa aika loppumaan ja täällä on ainakin kaksi kysymystä, jotka vielä nyt otetaan. Tästä Kotkasta myöskin. Ihan oikeastaan sellaisia aloja, mitä tästä minulle nyt, tai olet herännyt aiemmin kuin tässä näin. Mutta sellaisia jotenkin niin kuin... Puhutaan pelosta. Pelkohan on tunnetila, kaikki tietää sen. Mutta sittenhän me ollaan ihmisiä, me ollaan järkeviä. Ja meillä on ne omat aivot, mitkä otetaan siinä kohtaa sitten niin kuin käyttöön. Ja ruvetaan ajattelemaan niin kuin järkevästi ja just niihin faktoihin perustetaan niitä omiin tavallaan. Mielipide ei minusta ole mielipide, jos se on vaan tällaista huuhaa puhetta suusta. Ja sitten se toinen, mikä minulle ihan kauheasti kalskattaa, niin kuin korvaan on se, että miehiä tulee
aikuisia miehiä tai poikia tai paljon on tuttu. En tiedä missä maailmassa olen elänyt tai näin, minkä takia ne miehet on jotenkin niin vähempiarvoisia, koska kuitenkin varmaan suurin osa on sitä mieltä, että siellä on tosi vaikea puolustaa sitä kotimaata, kun siellä ei oikein ole mitä puolustaa. Ja miksi niiden elämä sitten on niin hirveän niin kuin mitään sanomaton, että ne tavallaan ne pitäisi saada lapset on totta kai lapsia, siis nehän ei, ne on niin kuin, siitä varmaan kaikki on niin kuin samaa mieltä, että lapset pitää saada, mutta jotenkin mua hirveästi sydämestä ottaa se, että mies on jotenkin tässä kohtaa sitten meidän mukaan tasa-arvossa yhtäkkiä niin kuin, jotenkin kaiken sen alapuolella. 17-vuotias on yhtäkkiä niin kuin mies, se ei olekaan poika, mutta sille me ei olla kuitenkaan Suomessa valmiita antamaan äänioikeutta tai ajokorttia tai ostamaan viinaa kaupasta. Mutta sitten kun ne tulee sieltä, kun niillä on karvoiset kanteet, niin sitten se on niin mies. Niin tämä minua häiritsee, että miksi miehen ja naisen arvo on sitten kuitenkin vähempi siinä kohtaa. Joo, ja Pielaselle nyt haluan vastata tässä kaikille kaikkien puhujille.